Jännittää. Närästää. Mauno Koivistolta terveiset teille. Maunolle soitin ja sain hänen puhelimeen ja nauhoitin sen puhelun, minkälaisia terveisiä Mauno Koivistolla oli tälle sukupolvelle. Mitähän se Mauno jutteli? Painetaan play-nappia. No niin, hyvää iltaa vaan kaikille. Se on Mauno Koivisto tässä vahi. Semmoisia juttuja me tulin vaan sanomaan, että kun vanhaksi tulee, niin käy kaikenlaisia konotuksia tulemaan jo. Tämä fysiikka jo enää niin hyvä, miten se oli ennen. Niin, me ollaan tämä mun vaimon... Anteeksi, minulla on vähän yske. Minä olin ollut aika lailla kipeä. Minulla oli tämä paha RSV-virus, joka tarttuu minuun, mutta minä paranin siitä sitten ihan itsestä. Minä olin 2 viikkoa kipeä, mutta se meni sitten pikkuhiljaa ohi. Me ollaan tämän minun kumppanini kanssa, niin kuin vaimon kanssa lähetty tässä kesämökille ja siellä meni joku auto. Joo. Me ollaan tässä tosiaan oltu kesämökille vaimon kanssa ja täytyy sanoa, että vieläkin on tätä yskeä ja näin, mutta paranemaan päin ja miten te tuumaatte minun parrasta? Kato, kun minä olen aina fanittanut Abraham Lincolnia, niin täytyy sanoa, että minä halusin kasvattaa vähän niin kuin samanlaisen parran kuin Abraham Lincolnilla on, tai oli. Sehän on kuollut jo, että tämmöinen hapsuparta. Mutta ei kai mulla tämän kummempaa ja haluan tässä toivottaa kaikille ihan leppoisaa kesää. Kesä on tullut vihdoinkin ja nyt on sitten kukka kukassa ja lehti puussa.